Eli täällä Amuson haastattelussa ohjaaja Lauri Nurksen hienon tappajan näköinen mies ennakkonäytöksen jälkeen. Ja sä toimit tämän elokuvan ohjaaja, niin kertoisitko hieman tietämättömille, että millainen leffa on kyseessä? Joo, tämä kertoo siis Viktor Kärpästä, joka on tämmöinen sortavanlainen paluumuuttaja, tämmöinen kaveri, joka on pienten puolella. Ja hän sotkeutuu sitten tällaiseen suureen, tai ihminen, joka siis liikkuu Suomen ja Venäjän rajan molemmin puolin ketterästi, on bisneksiä siellä ja täällä, mutta sotkeutuu sitten tietämättään tällaiseen suureen kansainväliseen rikosvyyhtiin ja joutuu sitten ikään kuin joutuu pahaan paikkaan, jos näin voi sanoa. Ja siinä sitten mukana vetää myöskin perheen ja lähipiirin sitten ongelmia. Mutta siis jännityselokuva, joka alkaa vähän tällaisena niin kuin thrillerimäisenä ja muuttuu sitten toiminnallisemmaksi, mitä pidemmällä tarina etenee. Joo, no sä ennen tätä elokuvaa ohjasit myös Tappajan näköinen mies -sarjan, niin joo. Onko tämä elokuva tarkoitettu sarjaystäville vai laajemmallekin yleisölle? No siis toki ehdottomasti sarjan ja Matti Rönkän kirjojen ystäville. Tämä perustuu siis Matti Rönkän Viktor Kärppä -kirjasarjaan ja siitä tuli asiaan Moskovasta kirjaa, mutta joo, kyllä ehdottomasti sarjan ystäville ja kirjojen ystäville, mutta se on tehty sillä ajatuksella, että ei tarvii olla nähnyt sarjaa tai lukenut yhtään kirjaa, että se kyllä pitäisi avautua sieltä katsojalle. Mutta toki jos on perehtynyt tai nähnyt sarjaa, lukenut kirjoja, niin sieltä avautuu sitten niin kuin enemmän vielä niitä ikään kuin niitä ihmissuhteita ja näin. Joo, no kuinka paljon tämän sarjan ja elokuvan ohjaaminen sitten erosi toisistaan? No, tietysti niin kuin valkokankaalle kun tehdään, niin se pieteetti on suurempi ja se täytyy täyttää se koko valkokangas, mutta siihen toi Matin kirja antoi loistavat puitteet tämmöisen kansainvälisen maaston, missä liikutaan. Mutta sitten taas toisaalta niin kuin tekeminen on tekemistä, että ohjaaminen on ohjaamista, se on tarinan kerrontaa, se on emootioiden herättämistä katsojissa, että sikäli se ei poikkea. Joo, no tätä leffaa kuvattiin Helsingin lisäksi tosiaan Tallinnassa ja Moskovassa ja oli Lontoostakin joku pätkä siellä. Joo. Niin kuinka tärkeää teillä oli päästä leffan kanssa ulkomaille? No se lähtee tietysti siitä tarinasta, että tämä ei sijoitu pelkästään Suomeen, vaan tässä on tämmöinen isompi juonikuvio. Mutta olihan se ihan järjettömän siistiä päästä esimerkiksi Punaiselle torille Moskovaa kuvaamaan. Et siellä on komissaario Palmoa viimeksi kuvattu Suomi-elokuvaa, pienen ihmeen kautta me päästiin sinne ja saatiin tosi makeita kohtauksia tehtyä, mutta onhan semmoinen myöskin unelma itselle, että pääsee erilaisiin mestoihin tekemään leffa. Joo, kaunista maisemaa oli. No, millaiset kuvausaikataulut teillä oli? Meillä oli hyvät kuvausaikataulut. Me alettiin tuossa hetkinen toukokuun alussa, marraskuun lopussa, huhtikuun lopussa. Ja kuvattiin tuonne heinäkuun alkuun saakka, että ihan hyvät aikataulut. Joo, no mennään sitten hieman myös muihin aiheisiin. Sä oot ohjaamisen lisäksi muun muassa näytellyt Pahoissa pojissa ja muissakin elokuvissa, niin mitä näytteleminen on opettanut sulle ohjaamisesta? Hyvä kysymys. Se on opettanut mulle ihan siis todella paljon, että silloin kun näyttelee, niin pääsee seuraamaan muiden ohjaajien työtapoja ja sit voi ottaa sieltä sitten itsellesi työkaluja ja saa miettiä sitä tekemistä niin kuin eri kantilta. Ja sitten taas vastaavasti ohjatessa oppii näyttelemisestä tosi paljon, kun pääsee seuraamaan mahtavien näyttelijöiden työskentelyä. Mutta ne on ollut musta tosi kiva, että on pystynyt yhdistämään näitä kaksi ammattia, vaikka niin kuin ohjaajana itseäni niin pidän, että en ole saanut mitään niin kuin näyttelijän koulutusta. Joo. No sit sä oot ohjannut myös Putousta muun muassa, niin millainen kokemus tää oli ja haluaisitko jatkossakin tehdä tämmöistä live-viihdettä? Se oli hauska seikkailu tuonne niin kuin live estradiviihteen puolelle. Mä olin kirjoittamassa sitä yhden kauden yhtenä osana tiimiä ja sitten ohjasin yhden kauden, mutta kyllä mä sen jälkeen totesin, että nyt on kyllä vitsit ainakin tältä osalta niin kerrottu, että ehkä jossain vaiheessa sitten taas lisätään. Joo, no sitten lopuksi kysyisin vielä, että millaiset odotukset teillä on tämän elokuvan osalta? No odotukset on, se on semmoiset, että on ainakin itse on tärkein asia, että on itse tosi tyytyväinen siihen, on kovin iloinen ja onnellinen siitä elokuvasta. Ja sitten toivoo, että ihmiset pääsee jännittämään kerran mukana ja ehkä vähän nauramaan Korhosen sutkautuksille ja sitten mahdollisesti myöskin sitten herkimmät pääsee vähän ehkä liikuttumaankin elokuvassa. Joo, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos sulle.